Perus. Ees maistakin ne perus mekis vähän silleen niin. Tää on vittu pelkkä mekis. No ei sitä mekis oikein samanlaisia. Kaikki mun mielestä niinku normaalit maistuu samalta. Kaikki on. Niin on laitetaan tuohon. Noniin. No kuvaus. Kova. Okei. Mulla. Eikö sinä aloitat? Mä aloitin. Mulla. Mulla on semmonen pihalyhty. Semmonen mikä saat maahan ja sitten valaisee aina yöllä. Okei. No, mulla on tussi. Okei. Suora. Voitko sä niinku taputella sitä siihen pöytään? Okei. Satana nousee koodia vittu. Jaa, tää varsaa on sitä. Kuulostaa tussilta. Ai oo tästä eilisessä asti. Tuossa yö yli. Voiko siihen... Mikä sulla oli? Siihen lyhty, okei. Katulyhty. Voiko siihen niinku hieroa sitä pöytää vasten? Okei. Suora. Voitko nää silleen silotella sitä silleen joku käsillä silleen hieroista? Mä yritän tästä kun... Tää oli kyllä paska kysymys, kun ei vittu satus. Oot me tätä niinku... Tää... Juu, se kuulostaa ihan hyvältä. Voiko siihen tiputtaa sen? Niinku lyhyesti sitä. Oot silmät kiinni, että... Juu. Eikö tuossa ottaa? Mä tiedän. Ei se käyttää ääntä. Noniin. Onks tää on mun vuoro? Voitko sä hangata se niinku silleen pöytään vasta? Ollaanko me valmiita arvaamaan? Aikaisesti joo. Mun mielestä... Mä en tiedä, sä ehkä puhut totta, mutta mä en oo varma. Kun sä tiputit sen, niin se kuulosti siltä, mutta... Mä sanoin, että sä huijaat. Mä en oikein, säkin huijaa. No, näin yhteen. Mä puhun totta! Mulla ei suojella siitä. Toistapa päähän. Toista päähän. Ihan pitun kirkkaa. Katsoppa tonne. Ai säkin keltaiset. Tähän on sillä, että mä oon tässä. Käy sä koko kämpästä hakemassa jotain. Mä muista, älä mene tonne. Äläkä hae mittu pitää satana purakonetta keittiössä tai jotakin. Exploraa kämppää ja menee johonkin. Muista, ei mun vanhempi huone. Hyvää päivää kaikki. Moi. Aurinkolasit. Suojalasit. Näkyykö? Saatanan keltaiset lasit. Joko? Kun mä enkä hakee sieltä vielä. Laita pajalle, ettei oo näkyy.
No älä. Juu. Mitä? Laita silmät kiinni, mun pitää laittaa vähän mun tasoa. Joko? Noniin. No niin. Mitäs sulla on? Mulla on flip-floppi. Ai sandaali vai? Joo. Mulla on... Mulla on vessapaperirullan se hylsy. Se on niinku... Mä tiedän. Mikä tässä on? Joo. Okei. Voiko sie hieroa sitä sun niinku kynnellä? Sitä niinku juttua sillä niinku tällainen. Nyt! Sitä kuuletaan, siinä meni ne raidat tälleen, niin sen takia sitä kuuletaan. Okei. Okei. Mulla on sun kysymys on. Voitko sä sillä taputella sitä pöytää? Kyllähän tuo flip-flop, jos ei mikään. Noin. Voiko se niinku tiputtaa sen pöydälle niinku? Nyt ei kyllä ole vessapaperin nyt. On se. Mä hieroa sitä silleen. Se niinku... Pöytää vasten vai? Vähän toisaalta. On se on tässä. Kato vaikka, se on tässä. En mä pysty katsomaan sitä pelin idea. Nyt kun mulla ei hajukaan mitä se olisi. Voiko siihen hieroa sitä pöytää vasten myöskin? Mitä? Ei tuu joku... Ollaanko me valmiita arvaamaan? Joo. Mä veikkaan sulla on. Mä veikkaan, että sulla ei oo. Mut anna yhteen. Kyllähän tuon saatana kuulosti ihan selkeästi. Nätti banana. Mä voin eka. Älä tunnista varmaan, jos sä helvetin ole.
Tää oli järkevä. Minä valitsin täältä huoneesta. Joo. Täältä huoneesta jo. Täältä huoneesta. Silmät kiinni. Oota pieni koko ajan. Joo, meidän pitää kääntää tää silleen tälleen päin. Tälleen oikein päin. Näin. No voi jumala, et saa vielä yhtään. Okei. Oi suuta. Nyt saat. Okei. Sitten pitää. No. Siellä otat. Oikeastaan. Eikö vittu, meidän pitää väittää, että mitä meillä on. No, mutta siellä otat. Niin, mulla on semmonen suhisuhispreipullo. Okei. Mulla on muovikuppi. Joo, mä lähdin lakasta tuota. Joo. Voitko sä koputella sitä niinku silleen pöytään? Ei tuo oo muovikuppi. Voiko siihen pudottaa se pöydälle? Silmät kiinni, kun tää tulee yli. Okei, mä... Ootko nää tee semmoista siellä niinku sinä ympärillä silleen? Sorry. Ai tuo. Voiko siihen herostaa sun kädellä? Okei. Ai niin se on minun vaan. Kun sä näpytellä sitä silleen. Se on niinku... Se on niinku... Ei. Muovikuppi. Muovikuppi. Ai tuo on muovi. Ai mä vaan mitään arvaamaan. Tuossa käy vielä jotakin. Tuossa käy vielä jotakin. Tuossa saadaan jotakin jos haluat. Ei mulla mitään kysyttävää. Ei mullakaan. Näipäkäs sulla ei oo muovikuppia. Mä veikkaan, että sulla on semmonen suihkupullo. No meillä se on aina suhisuipullo. Okei. En. Mä tiedän siinä. Otin vieläkin tämä. Oh! Oli yhdessä vaiheessa kysymys, että... Se on hyvä, että sä otit ton, kun mä aloin heti kahtamaan, että näkyy näissä mä tuolta Niin, mä tai olin tuolla. vaan hetkinen, mä olin yhdessä vaiheessa sanonut, että voiko se suihkuttaa niinku vettä siitä? No mullakin tuli se mieleen. Oi, ei minua päin. No niin. Nyt taas ettinä. Suhisuispreipullo. Sä tiesit jo. Joo.
Jos ottaa. Minä hain jo täällä huoneessa. Oletko? Kyllä. Oota, nyt tää pitää taas kääntää tälleen vähän. Älä avaa vielä, saatana. Joo. Okei. Lähdetään seuraavaksi myös tuolta. Mä haetaan seuraavaksi, jos on molemmat sit tuolta. Okei. Noniin. Noniin. Mulla on Afrikan tähti. Minulla on se sun mikä se aksideodorantti. Ei se suihke. Oi, sori. Voiko siihen tiputtaa se siihen pöydälle? Okei. Äsken sä nähnyt. En nähnyt mitään, mä lupaan. Voiko se koputtaa sitä pöytää? Näitkö? Mäkin tiedän sulla onko mä näen, että sä oot ottanut sitä tuolta. Mulla on enää Nyt mä näen tuolta. Mä voin olemaan seuraava kyllä saakkeen tuolta. Mut on uskottavaa, onko uskottavaa? Joo, tässä mä niinku... Mä oon niinku, okei, tää on uskottavaa. Mä oon niinku, okei, no niin nyt. Mä olisin varmaan voittanut tämän. No, käppä hakemassa jotakin. Ja tämä samalla siihen, siellä on nyt sinne levyunin päälle. Se on se vitu satanan harmaa vitun kuutio siinä meidän keittiössä. Ja sinne päälle siellä ruokapöydän perhe, missä on niitä muita pelejä, niin sinne levyunin päälle. Ymmärsitkö? Siellä me on muitakin pelejä. Mä en taadolta. Sainko sä tästä? Meidän pitää oota. Pidetään vielä siellä. Toi oli vähän niinku pieni. Leikkari tossa. Sekin oli, me käytettiin sitä jo. Me käytettiin sitä siinä yhdessä vaiheessa. Siinä alussa. Muutama latu. Ei toi nyt. Aika samalla hankkeella jotain viestiä, samaan aikaan haet näitä eduskuvoja.
vedestä tuota suuhun. Tuota peskyttäis. Pi. Löytyy. Tulepa. Tyhjä. Tulepa. Tyhjä. Tyhjä näkö. Ottaa molemmat tuolla. Vietäpä hetki. Yritän. Päästä. Täällä on tukea. Perkele. Onks sulla piilossa vielä sulla siinä? Joo. Se ei halua tätä. Jos. Onks sulla tilaa siellä? Joo, on sulla. Älä ota vedestä esille, mä haluan nähdä tuosta kamerasta, molemmat näkyy. Juu näkyy. Noniin. No niin. Vittu mä unoin hakea se vitu tavara vielä. Siellä kiinni. No way. Onko se valmis nyt? Joo. Moikka! No ei meidän tarvitse nähdä tuolla kameraa. Totta. Mikä sulla on? Mulla on tämmönen niinku punkin karkoteelisuihke. Aika legit. Keikka laittaa tuota vaatehuoneesta tuolta valot pois. Sekin se on. Mulla on JPL kajari. Se karke vitan se isommasta. Aloita sitten. Voit kyllä niinku puottaa sen siihen pöydälle. Aloita. Okei. Sieltä tämä laittaa, siellä se metodi, sit tässä on tämä, niin se kolahtaa aina, silleen syöttää tuonne ääni. Voit sää, niin jos silleen koputella silleen niinku. Okei. Kuulostaa rummulta saatana. Sun vuoro. Sun vuoro. Joko niin? Voisi hieroa sitä sun niinku kynsillä. No. Okei. Siinä se pohja on vähän silleen, että siinä on semmoista plastic. Niin se tekee tämmösen vähän. Suora. Vaikka nää pudottaa sen. Ui. Ei, tuntuu aika isolta purkilta. Sun vuoro. Voiko se niinku...
Haa. Voiko siinä hirrostaa pöytään vasta? Okei. Okay. Mä ostan se puhelimen kuorien kautta. Häh? Mä ostan se puhelimen kuorien kautta. Sä juot. Näetkö sä tästä heijastuksesta tästä puhelimen kuorista? Ai joo. Älä kato tänne. Koska sä ei saatat nähdä tänne. No niin, onko se mun vuoro? Syy. Onko sä koputella sitä? Miksi siellä sitten sytkäri? Mä näin kun tähän tuli semmoista niinku valvopuolella. Liikitellä sytkärillä. Vähän leikit tulee. Kohta saa joku käppää. Nyt sytyttää. No niin vittu. Mikä sulla oli? Semmonen punkkispray. Punkkisuihke. Jup. Voitko nää? Onko se noin spray-tyyppinen? Joo. Onko se suhauttaa yhden kerran? Häh? Suhauttaa yhden kerran sinne niinku vaikka semmoista taaksepäin. Tai... Ota reki. Suhattaa. Onkaan. Mitä vittaa on? Okei. On. Niin mikä se sulla oli? Mulla on JBL-kajari. Voiko siinä laittaa sen päälle? Ei siinä ole akkua. No niinku, Siinä loppuu jotain akkua. painella sitä niinku joitakin nappeja. Ota. Oho. Ollaanko valmiita? Joo. Tehdään veikkaat. Mä en tiedä, mä veikkaan, että sulla ei oo. Mä veikkaan, että sulla on. Okei. N-Y-T. Mulla on! Otin! Vittu, kato mikä mulla oli! Vittu hei. Amaryllis, saatana. No nyt mä käyn viemään tän amaryllisen takaisin. Mä niinku, kun mä suihkutin tätä Olli. Mistä nää löysit tuon? Ja niinku, Olli. Niinku haista tätä. Hyi helvetti. No niin! Mä toivon, että sä et ois kuullut sitä, kun mä olin... Mä kuulin jotakin. Mä vielä... Kuka aina koko ajan tuijottaa itseään tuossa peilissä. Mä olin niinku, myös vaiheessa, kun sä olit oikein... Mulla on se JBL-kaitiissa ja niinku hieroit sitä sun kerran, mä niinku... Koko ajan niinku kaverilla niinku... Uskoiko sä tämä, että tää on? Vai epäilitkö sä? Mä heti olevan, kun se ei oo. Me syömme. Onko miekkasen? Katsotaan videoa.